Aukihan se olikin. Haukea, haukea. Elää vien norppo minun kaloja. Tuuskas mua. Jatkuvasti seuraa, meni minne tahansa. Hajottaa nämä kalaporvat aivan totaalisesti. Kui se on pientä vieläkin. Kaiussa on kyllä ihan hyvin kalla. Sopivalla syvyydelläkin 4-5 metriä. Tää on hauen lintti tämä. Taas vielä irrota. Eikö iru? Pikkusen ehkä liian pieni. No en tii. Sen voisi periaatteessa ottaa vaikka kylmä savuhauvaksi. Lasketaan sitten pois, jos tullaan paremman kokoisia. Vähän huonolta suunnalta tää tuulko. Siimat pannee kyllä aivan solomuun. Siitä se alkaa. Pitkään meni ennen kuin toinen kala iski. Vähän toista tuntia. Tärppejä on kyllä ollut, mutta huonoa syö. Ei jää kiinni.
se paikallinen hirviseen ruokkii vasanpamaatta tuossa hengiltä. Tää on liian pieni. Tästä ei saa mitään ruokaa. Vähän tää tuuli haitaa tätä hommaa. Mutta eiköhän se tästä. Oi harvakseltaan tullaan nyt näitä kaloja. Taas meni reilu tunti edellisestä tärpistä. Ei mikään järin häävisyönti ole. Kaikki kalat tähän. Ahvenen väriseen säträppi. Toisessa vavassa kierrättänyt uistinta. Eikä ole tuota vielä tulosta tullut. Ei toimi räminät eikä ärsyvärit. Täytyy vaihtaa tuohon toiseenkin, niin samanlainen uusi. Joo, nyt mä teen semmosen tempun, että mä voin tuon samanlaisen uistimen tuohon toiseenkin. Tuo on liian syöty, missä mulla... No. Vakas se on, vaikka on vähän kärsinen uisti, eiköhän tuo kana ota. Mitä se norppa taas on? Se pääs on ärhäkkä. Joo, kyllä on tärppiväli pitkä nyt. Toista tuntia taas edellisestä. Nappas kiinni.
tää nyt ruokakalalta tuntuu. Se on ihan hyvä, että ei tule liian isoja eikä kauemmin pieniä, liian pieniä. Arveli jo kohta luovuttaa täältä. Norppa nyt tuota taas tässä vähän riesana. Seurailee venettä tuossa. Nyt saadaan kyllä siimat niin solomuun, että tuuli vie ja tuuli tuo taas. On se kyllä niin pikkainen. Täytyy ruveta setimään. No nyt ei mennyt kuin se 5 minuuttia edellisestä. Kalaa kiinni. Se vuottaa niin paljon, että kyti. No niin, ei kun jatketaan. Pikkunen havellintti taitaa olla tämä. Thank you.
taas tästä kyllä loppukuvat. Saalista ei ole kovin häävi. 5,5 tunnin uistelu, niin 3 haukkeen, ne on samasta muotista. Ihan hyvä, just oikea ruokakokoon. Passaa mulle kyllä niille nälkälähteen. Tosiaan heikko oli syönti. Ei oikein iskenyt. Olisi saanut vähän olla aurinkoisempi keli. On liian pilvinen. Pilvinen keli, mutta ei mitään. Tää pistää hauet fileeksi. Lähtee tuot eteenpäin.